Että ei tarvitse pelata tätä peliä, voi vaan painaa jotain nappia ja sitten tekee kaiken puolesta. Kaikki vitu vansutkin saatana perseen. Aa, sit on näin nekromansereja. Noin nekromanserit on perseestä. Myyskyn, myyskyn. Throwing weapons have lethal effects on this. Su! Se oli niin liian. Tästä ei pysty hyppää tänne. Okay. Laittaako sitä ninjaa? Siis mä en pääse ylös. No niin, no nyt. Varmaan sä fightit, varmaan sä fightit sitä ninjaa ja voitit se. Joo. Mut se herää kohta, koska täällä on tää kakke. Nyt tuolla on tuolla kaivoksessa joku. Tuo on joku tämmönen kissa. Mitä nekroperse on? Mä tipahin vahingossa tällaiseen paikkaan, missä oli tämmönen salaisuus. Oh, tässä. Moi. Oh, tää on nainen, tää yks näistä pahiksista. Nekros sai tuolla vitu sisällä. Joo. Mä en vaan odottaa tää, kun heti kun se ressaa, tämä vaan tappaa tää uudestaan. Mä tapaan sen ton. Nyt se kuoli. Se ei enää herää. Viitatikö se vain? Joo. Tää on kiva tää strike, kun sit tulee nyt näkymättömäks. Tää on niinku Shadow Beast, ite teleporttaa sinne. Jep. Aika hyvä. Ja sit se upgradeattu, niin sä oot näkymätä. Sinne vaan kattoo, kun joku kuolee, mut sit ne ei näe, mikä tappaa sen. Ja vaikka sä meet sinne. Jep. No haittaa niin, pikku perkele toi. Aa, näki vai? Mä tapoin ne molemmat. Oh, Shadow double build. Joo. Kunno. Nyt tässä pitää, missä näitä nekroja? Kävi yksi. Oh, tuo on ninja. Pitääks tappaa se vai? Joo. Jos mä... Mä jo seurasi sitä vitun pitkään, kun se... Aika nopea. Se nekro pitää tappaa nyt nopea. Tää on vähän vitusti vielä, jos saaks sen tapettua. Se on, joo. Se on kuollut nyt tän. Se nähti. Joo, mut mä... Ei näe enää. Täällä on uusi nekro. Jossain tuolla vitua alhaalla. Niinku maan alla jossain. Mä tapoin sen. Mä oon täällä tää alakilla. Muuten. Silleen ei pysty herätä, jos sä otat sen ruumiin ja heität sen vittuun. Miten vitusta vaan näki mut tää ninja villu? Mitkä silmät? No siis se vaan kääntyi silleen yhtäkkiä silleen vittu... Vittu sitten 80 plus 360 vittu perkele. Mä näyttää siltä, että ois ollut joku salamesta, mut sit täällä ei ollut mitään. Alaa, kyllä menee vieläkin viiva näihin tyyppeihin, kenen mä tapaan. Tai siis niinku... Se on muuten ninja, joku tapa just. Joo, tonne jonnekin vitua alaa. Näet paljon. Joo, niinku maanalle pääsee. Ja kaksi nekroa jäljellä. Mietin kun nää nekrot veli, ei vittu kerttu se, joka on siellä katolla, että sä tapoit sen ninja, niin... No nyt elos taas. Se näkee ihan vittu pitkälle. Miten voi paska? No, no siellä on se maanalainen nekro. Oh, tää on tämmönen vitunmoinen pillu. Tää on tää kaivoskylä. Mä oon vitu kuses. Vittu toi, täällä on ninja. Vittu saa. Miten tonne maan alle pääsee? Se on maan, on tämmönen vaan tämmönen huilu tää. Tuossa leijuu joku tämmönen vihreä vittu tuli. Se vittu, mä en ollut tarpeeksi lähellä tota. Vitusti jengi. Ketä oikein voi se? Tuolla on yks nekro. Okei. Okay. Toi oli ehkä huono movie.
Jos saat pidettyä ne, niin mä kyllä saan tapettua nää nekronia, mikä tuu eloina. Joo, nekro kuoli. Siellä on vielä joku nekro tuolla vitu alhaalla. Mihin tulee viivat. Tästä tulee paljon. No, nekro saa tapettua tän viimeisen. No, nekrot meni ihan vitu. Sun reikää, vai metsä? Joo, mä oon reis, mä oon reis. Ajattelin, jos jollain olisi ollut matkakolo. Joo, musta tuntuu, että mä käytän mun matkakolon täällä. Mä en tiedä, sä oot ehkä aika kaukana. Oi vittu. Ja vitu kallista matkakolottaa koko ajan. Mä oon tästä mun Shadow Beastin, miten se toimii. Täällä olikin paskat siellä. Pitääks mun targetoida johonkin, että se toimii se Shadow Beastin? Joo. Mä ainakin tässä nyt tässä ei-matkakolossa, tässä päätepistematkakolossa. Päätepistekolossa. Mä menen nyt tänne mun pin bindeen, koska mulla on vähän huonosti täyttää juttu. Mulla on toi middle mouse jossain. Ah, se on mun dashes kanssa. Oh! Mä kuolin. Tämä on mun pääsen portalille nyt. Voi vittu. Portsulla ollaan. Vahinko syppäsi hissistä alas? Oo, me oltiin spirittöä. Me tapettiin joku yksi viidesosa vaan. Me tapettiin ihan vitu vähän. Pointteja.